Vastassa oli siis Fortum Tutor, no kyseessä on sellainen ohjelma, jossa valmennetaan juniorivalmentajia. Miten tärkeänä sä itse entisenä juniorina näet tällaisen toiminnan? Musta se on tosi tärkeää, jos miettii sitä, että paljon mä oon pelannut 25 vuotta foodista ja kaiken näköisiä valmentajia on ollut, että osa on ollut lähinnä juomapullon täyttäjiä ja autokuskeja, että saataisiin laajasti sellaisia, jotka osaa kehittää pelaajia, mutta sitten toisaalta myös se, että on pedagogista silmää, että on myös osunut sellaisia matkalle, jotka ehkä foodiksesta jotain ymmärtää, mutta sitten ei joukkuekemiasta tai pienten kundeen tai pienten mimmien henkisestä puolesta juuri mitään. Nämä molemmat, kun saadaan kuntoon, niin se on hyvä. Joissain seuroissa liian aikaisin pannaan kilpailemaan, et saa alle 10-vuotias tiedä, että kenestä tulee huippu ja kenestä ei. Että vähän myöhemmin vasta alettaisiin tosissaan tuloksia tekemään, sitä ennen harjoitellaan sitä yhdessä tekemistä jalkapallon ideaa ja tekniikkaa ja taktiikkaa. Ja vielä lopuksi, mitä olet mieltä ihan tästä Fortum Tutor-ohjelmasta? No, kyllä suomalaisesta foodista voidaan kehittää vaan sillä, että meillä joka tasolla kehitetään ja kyllä junnuvalmentajat on ihan avainasemassa siinä. Mun mielestä nyt enemmän kuin keskityttäisiin maajoukkojen valmentajaan, niin jos me halutaan tulevaisuudessa menestystä, niin pitää keskittyä junnuvalmentajiin.